päivää kaikille tutuille ja tuntemattomille. Toivon mukaan joku tuntematonkin tätä katsoo. Tiedän miten mahtaa äänet toimii videossa, mutta toivotaan, että jotain kuuluu sinnekin. Ostin tuossa vähän aikaa takaperin kaksi backcraftia mulle ja vaimolle. Olisin halunnut tehdä tämän ekan testin vaimon kanssa, mutta nyt ikävä kyllä silloin vasta vapaata 9 päivän päästä, niin en malta odottaa. Eilen tuli lautat kotiin ja nyt olisi tarkoitus testata. On tässä läheisellä Littoisten järvellä. Varmaan 5 minuuttia kävelymatka kotota ja anteeksi automatka. Tässä on hyvä harjoitella, on uimaranta, matala uimaranta, mistä toivon mukaan päästään hyvin liikkeelle. Ja en ole nyt vielä tekemässä mitään lyhyt elokuvaa Cannesin filmifestivaaleille. Tämä on nyt tämmöinen dokumentaarinen pätkä, missä tallennetaan ensimmäinen räpiköinti alpakan reppulautan kanssa. Ja toivotaan, että kaikki menee hyvin. Lopetetaan pälätys ja pannaan lauttaa vähän ilmaa. Tietty unohtuu, niin ei muuta kuin täytyy puhaltaa. Ehkä mä pistän filmin poikki siksi aikaa. No niin. Tuli testattua heti alkuun. Täytyy katsoa, että ihmiset nää... ihmiset katsoo mua kuin heikkoa älystä, kun puhun täällä itsekseni. Aina välttämättä hirveen väärässä kaikilla on. Tässä kello nyt on. Olisiko mulla mennyt 5-10 minuuttia, niin sai sen näköjään puhallettuukin. Onneksi on hyvät keuhkot. Tänään on tosiaan 11. joulukuuta. Ilma on vähän niin kuin viime juhannuksena ja 5 astetta lämmintä. Pitäisi olla lounastuuli 5 metriä sekunnissa. Mutta mä luulen, että täällä ei tuule ihan niin paljon. Luulisin, että täällä on puuskassa ehkä se 5 metriä, mutta muuten ehkä hyväs 2 metriä sekunnissa. Melko tyyntä, pitäisi olla ihan hyvä melontailma. Kaloja hyppii tuolla järvellä koko aika. Ensi kerralla otan virvelin mukaan kyllä. Ja täällä on isoja haukia tuosta järvestä saatu paljon, vaikka tämmönen pieni järvi onkin. Jopa yli 10 kiloisia. Melontapisteestä ostin tämmöset hanskat. Pysyy vähän kädet kuivempana ja liivit. En muista mitä nämä maksoi, mutta oli aika halvat ja pätevän oloiset. Ajattelin heti alusta asti, että semmonen periaate, että ilman liivejä ei lähetä melomaan laisinkaan. Et tuolla on niin matalaa, että ylettää kyllä jalatkin pohjaa. Väliäkö sillä? Lettää tai ei. Pannaan liivit aina päälle. Olisiko tää laittaa oikein pipoakin vai? Pannaan nyt pipoakin sit vielä. Kypärää ei oo mukana. Eikä varmaan tarvita nyt ihan vielä. Niin joo, melaa kans. Into on niin paljon, että musta koskaan se ollut näin innoissa. Melan mä ostin Backcraft Storesta. Se on hiilikuitunen
amfibionmela. Menee 4 osaan. Soveltuu paremmin tonne meidän retkille sitten. Kevyt kantaa. Mennään vätsäriin. Jaha, taas sieltä tulee autoilija. Täällä harrastellaan yksin puhelua. Melonta kokemusta mulle ei käytännössä ollenkaan. Olen käynyt kyllä merimelonta kurssin joskus pikaisesti. Olisiko se noin? Nyt pentuna on tullut kans melottua joskus. Tää tässä oli ihme tässä melassa. Näinpä toi ei mene kiinni. Oliko siinä niin? Luulis, että ei tolla väliä, mutta kyllä siinä vaan käytännössä oli illin tuhannes osan eroa. Uusi yritys. Se pistäis. Tossa olisi aika hyvä. Noni, nips naps. Tossa olisi melaa. Luulen, että järvivesi on yhtä kylmää kuin ilmakin, ei tarvi puhaltaa lisää ilmaa. Uuteen on kattonut videossa tietysti, että kun menee kylmään veden päälle tuo lautta, niin ilma menee vähän kasaan ja joutuu puhaltaa lisää, mutta no, kokeillaan vielä. Onko se täällä? Kaikki olla valmista. Ei muuta kuin meloma.
tää on reppulauttaankin tosi helppo ohjata. Reagoi kaikkiin liikkeisiin saman tien ja ei tässä ole mitään ongelmia täällä mennä, kun on näin vähän tuulta. Mä otin kameraa jo mukaan. Luotan siihen, etten kaadu enkä pludaa täällä, ettei me kalliit kamerat tonne järven pohjaan. Todella hyvä ilma meloa, vaikka on joulukuu ja vaatetta tuntuu olevan päällä just sopivasti. Mä oon tuulenpitävää vaatetta ja ei tuu liian kuuma. Yleensähän tää liian kuuma tuppaa tulemaan. Tuli meille, että pitäisi olla takaulus kiinni, niin lähdetään meloa vähän eteenpäin, niin kohta uutta pätkää. Noniin. Heti alkuun sit päätin mennä ton järven yli niin, et heilahtaa. Turkulainen varmaan sanoo, niin melo sinne tänne saareen toiselle puolelle järveen. Kello on nyt varttia vaille yksi. Tähän tuossa olisi mennyt puolisen tuntia. Vähän on yltynyt. On tämmönen vastasivutuuli. Ja ihan hyvin se näyttää tuossa pienessä vastatuuleskin liikkuvan. Jotenkin tuossa aallot menee hassusti, kun on joku risti aallokka, mutta takaspäin on enemmän myötänen, että sen takia mä ajattelin uskaltaa tänne tulla. Täällä on näköjään nuotiopaikkakin saaressa ja täällä varmaan jotkut kalastajat varmaan käy täällä paistamassa ehkä kalaa tai jotain makkaraa. Käydään äkkiä katsomassa tuossa nuotiopaikkaa. Toisessa suunnassa vanhat sähkölinjat, kun on mennyt tonne Littoisten tehtaan. Ainakin on backcrafti vielä tallessa. Ei tarvinnut puhaltaa lisää ilmaakaan, niin kuin arvasin, että vesi ja ilma aika lailla yhtä kylmiä tai lämpöisiä. Joulukuussa kuuluisi tämmöstä. Vähän on penkin pohjalle oli tullut vettä, että kyllähän toi aukko peitettäs kätevä on. En usko, että sinne hirveästi vettä vähän. No ei oikeastaan hanurikaan kastunut. Tuossa noit ihan kuivat on kaikki paikat. Tosi kätevä toi Cruiser Spray Deck. Sitten mulla on tossa toi on semmonen Bowdeck, minkä sai $70 muistaakseni. Tulee klipsulla kiinni tohon etupäähän, veden kestävä vetoketju ja pussi. Luulen, että mä heitän kameraa siihen, kun lähden takaspäin. Se on vähän erilainen tekniikka meloa kuin kajakilla. Ei saa niin paljon kroppaa mukaan tohon, eikä jalkoisilla. Saa aika, mun mielestä ainakin aika lailla vetää ihan raakasti käsiin lihaksella. Tai se tekniikka sit löytyy. Ehkä vähän leveämpi otekin tossa on kätevämpi. Tiedä sit. Mutta harjoitellaan lisää.